Nyt se vittu ei saa heittää se tidinpa. Minkä teitte? Turpa kiinni. Siinä on makkaratikku parhaasta päästä. Kuvaa nyt tota vitu idioottia. Komia peli täynnä makkaratikku. Kuvaa tota Esa kusin tikku. Se on varma, että se on tehokkain nuotio, vitu idiootti. Sä Esa kusinen tikku. Musta tuntuu, kun heittää tuohon vitu kivempää tai vitu lerssin, se varmaan paistuu siinä vittu. Mietin niin kovaa vaan kahden nuolen, että äijät on kusitikku. Vittu tässä on kuuma kyllä. Vedetään kiveltä. Tuli hyvä hiila. Saatana! Toi oli vittu surullista. Vittu tääkin näyttää tää onkivalaa, saatana. Älä naura, se makkara putoaa. Jalasta. Vittu tää on kuuma. Ei oo. Osta vähän paitaa pois, tää vaikka olla vähän lämmin nyt. Ei tää toimii. Ei kypsy vai? Sykkärin saatana saat paremmin lämmitettyä. No vittu saatana! Veikka toi on mun keksintö kyllä ehkä tän päivän voittaa. Toi on kyllä aika tiukka. Mä en tiedä kuinka paskana toi kivi taas on. Mitä vitu väliä silloin? Eikä sen... Niin, Niin, eikä ne vitu bakteerit sit oo kuollut. aina joku Kuumaa. tuli siellä bakteeri. Näin. Täällä on jotta niin helvetin. Tuosta tulee lähteä. Riisumalmi. Riisu kamera. Rakastele kamera. Rakastele kameramiestä. Rakastele kameramiestä, Malmi. Make love to the cameraman. Cameraman. Make love to the cameraman. Ja tästä on vähän tappinen, se lähettää. Oh yeah. That's right. Take it. Take Ei it. vitu pilvi siellä nyt tulee, saatana. Helvetti. Surullisen vitu rissuun päästä vitu lersyyn. Vittu pilvi. Älä nyt te saa vittu pilaa meidän elämää. Esa mene vittu! Mikä toi nyt on? Heit se nyt sinne kokonaan sitten alkaa pelleillä vittu. Noniin. Kustari pilataan se kaikki elämää. Järveen vittu koira. Ei vittu. Tulikoilu! Tästä tulee makkaratikku. Et sä ymmärrä. Voisi antaa kädet pois siitä, hei. Poika. Se on niin vitu yksinkertainen ottaa taas. Lehtiä. On kivempi polttaa pois. Niin jo. Ole nopeammin. Ei tulee tuossa. Kato viitu. Kyllä ne oksat on siellä edelleen. Ei nyt lehdistä se on mitä haittaa, kun ne oksat just on se vittu idea. Vittu vittu pää. Vittu ne saa. Simo näytä ankkuri. Arjaa! Komia, totta. Muista mennä, se on kuuma. Millä mä tuon ton mun makkarat takaisin? Haettiin vielä tuolla. Kyllä se mennä. Et sä saa sitä hevilläkään. Katso sitä vittu rokillakaan pois. Varmaan. Oli jau. Laatuhumori.